Eli aikanaan kun mä lähdin yrittäjäksi, niin mä en ollut siinä itse asiassa yksin, vaan se oli hyvin, hyvin tietoinen vaimoni kanssa yhteinen prokkis, jossa oli tietyt taustat hänellä omansa ja mulla omansa siihen syyhyn, miksi juuri nyt yrittäjäksi. Toki me ollaan yrittäjäperheen jäseniä molemmat ja siellä on paljon niinku taustaa, mutta lähinnä se, että me lähdettiin tähän johtamisen kehittämiseen ja työyhteisöjen kehittämiseen, niin kyllä se oli ne omat kokemukset siitä työhistoriasta aikaisemmin. Aikoinaan kun lähdettiin tosiaan yrittäjäksi, niin oltiin ensiksi vajaa 10 vuotta yrittäjäryppään osana, mutta sitten siirryttiin kasvolliseksi perheyhtiöksi ja se motiivi siihen lähtöön oli se, että haluttiin, että suutarin lapsillakin olisi kengät. Ja se syntyi siitä kokemuksesta, kun se yrittäjän rakenne kuitenkin viime kädessä tuki sitä yrittäjää yksilönä, eikä suinkaan sitä yrittäjäyhteisön hyvää. Ja eikä ollut ihmisten vika, vaan se oli se rakenneongelma. Ja sen takia me käännettiin se laiva sitten siinä irtautumisen vaiheessa siihen, että nyt me ollaan kasvollinen perheyhtiö, jossa me halutaan nimenomaan sitä me-henkeä rakentaa. Ja myös se rakenne tukee sitä ihan työllistämällä sitten niitä työntekijöitä. Ja siinä prosessissa sitten se selkeästi vaikein ja haastavin laji on kyllä ollut rekrytointi. On paljon hyviä ihmisiä ja paljon hyviä osaajia tuolla markkinoilla ja liikkeellä, mutta jotenkin sen mätsin löytäminen sitten tähän niin kuin meidän tapaan toimia, niin se ei ollutkaan niin helppoa kuin mä kuvittelin aikoinaan. Että on joutunut kyllä nöyrtymään ja menemään polville moneen kertaan, että vitsi vieköön, kun se on vaikea laji.